No niin, morjesta. Eilen olisi pitänyt aloittaa, kun alkoi kisapreppikin, niin toi sarja tonne Karjalan mestarikilpailuihin, kun nyt niihin on joku vähän alle 5 viikkoa. Eilen oli ensimmäinen prepin reeni, tänne oli toinen. Mä voin jotain klippiä liittää niistä, mutta ne on kuvattu kyllä kamera pystyssä, kun en tullut ajatelleeksi sitä. Pitkästä aikaa ajattelin, että ruppeen taas YouTubea tekemään, jos jaksaa editoida. Että ainakin niinku viikossa yhden video, jos laittaisi niinku viikon reenit ja muuta löyttelyä. Ehkä useamminkin, jos tekee aikaa sille editoinnille enemmän arkeen. Ja sitten varmaan tulee muutakin kuvailtua, mutta niinku matka Karjalan mestareihin varmaan on. Ja videosarja. Lähetäänkö saunaan? Mulla on kylmä. Saunaa? Joo. Selvä. Vainko painetta? Ilmoit välillä. Noin, mene. Työnnä. Painetta. Työnnä. Vielä kerran. Mennä. Hyvä. Jep. On. Hyvä. Aika tiukka tuolle kaksista lähtee niille. Oliks? Mulla oli sen aikana tuo pakka siinä semmoista alkaa oli. Joo, on tuolla. Se lähtee nyt vaan. Jälkeen tulee vähän. Joo. Ja hyvät kaimet. Täysillä ja syvää, samalla lailla. Ihan täysillä ylös. Sieltä. Yes. Minä viimeinen. Ja kaikki pitää lähteä. Katsottu kohti. Kyykky pitää olla inaarikulmassa kyykkyä. Joo. Vieksenä se kun vaan kuuluu? Vieksen? Ei se auki. Se on. Ei minulle, mulla on niinku näitä varmaan näeksi välissä. Eli mulla ei mitään. No niin, hyvin tullut. 3.
4, vielä 2. Ja kunnolla. Tuo keveltämään mun vähän ylmy. Ei. No kappale, ei ne vaan kyllä. Niin. Mä ajattelin Pirtin asu pennistä. Se on Larsen. Mulla on 2 topsettia, Larseni ja sit toi kappe ja nyt lopulta on kyvyt. Joo. Nauratko. Joo. Millekä tuntuu? Vale, se oli kaanoinen. Kolmas päkkö. Oli hyvä, nyt niinku olosuhteisiin sinnehän ei koske polveen. Tuntuu vahvalta. Niin, comeback will be Fortnite event. Tässä ensimmäinen. 1, 2. 1, 2. Ka. 1, 2. Oliko se 4 vai 5? Mun mielestä ehkä 4. Ka. Nyt iltakävelyllä justiinsa sain syötyä 4. lämpimän ruuan ja huomenna on viikon tärkeä ja kovin kyykkypenkki movereeni ja kyykyssä taisi olla joku 2,21, ehkä vähän alle. Penkissä 170 tai 72,5. Tää kattoo vähän miltä tuntuu. Ei tarvii hurjastella viikko 1 vasta. Sitten mennään tänne oikealle. Tiedetään niinku tuosta. Minä olisin mennyt tuonne leikkikentälle. Haluatko leikkiä? Sitten maastoveto oliko 1,4, 2,20 tai jotain semmoista, jos muistan oikein. En tiedä, pitää vähän katsoa sitä, että otaiko 2,20 vai enemmän. Ihan hyvälle tuntunut veto, ei taisi olla, en muista mitä oli sen perään, mutta joo. On se. Ja iltakävely taukona me leikitään hetki leikkipuistossa. No niin, nyt on
Pääsin töistä. Tän on viikko 1. Karjalan mestari prepissä. Viikon kovin reeni. Kyykkypenkki mave. Tänne on lauantai. Maanantaina on sitten niinku viikko 2 alkaa ja viikko 2 kovin reeni. Siinä välissä joku sunnuntai, semmonen kevyt päivä ja tää lepopäivä oikeastaan. Ja just salilla, että katso kohta miten kulkee. Kyllä muuten tuntuu selässä painavat. No joo, nyt on reeni tehty joku 3 tuntia meni. En tehnyt apuliikkeitä kuin ylätalia ja pushdowneja ja viikko 1 preppiä. En oo ikinä noin kovasti aloittanut, vaikka ei se aina kyllä hyvä asia on aloittaa kovasti, ettei vahingossa mene liian kovaksi ne rauhat sitten. Mutta ihanpa tuo oli hyvä. Kyykyssä 221. Penkissä 172,5 ja vedossa oli 224, että tosi hyvin liikahti ja kaikissa oli joku 2 tai 3 back-offi sarjaa. Joo, nyt kotiin syömään 4. lämmin ruoka ja joo.